Hello sinne ruudun toiselle puolelle, se on tohtori 90 täällä ja jatketaan Hogwarts Legacya. Ja tämän session toista videota, jossa viime kerralla oltiin Sebastianin luona ja käytiin hänen kanssaan erässä luolassa. Luolasta päästyämme hän kysyi meiltä, että kenen henkilön mun pitäisi nähdä, niin se on goblini, mutta me ei halua voitu sitä kertoa ja hän veti sitä herneet nenää. Ja nyt meidän seuraava tavoitteemme on lähteä puhumaan professori Niam Fitzgeraldin muotokuvalle, joka on tuolla Map Chamberissa. The portrait of Professor Niam Fitzgerald has appeared in the Map Chamber. I should go there and speak with her. Eli me lähdetään puhumaan sitten taas tuolle muotokuvalle. Joten lähdetään sillä sitten juttelemaan. Eli Secret Rooms täältä ja Map Chamber. Katsotaan mitä asiaa professori Fitzgeraldilla on. Vielä puuttuu yksi muotokuvahenkilö. Niin, en muistanutkaan, että se on näin upean näköinen tää. Tämä kartta. Juu, kiitos. Voittaa katsoa vähän ihailen tätä. Siinä on tylypahka, siinä on tuo huispauskenttä, tuolla on tuo torni, mikä oli siellä kaukana. Ja lisää varmaan löytyy sitten jostakin. Tuossa on varmaan Tylyaho. Vai onko tuo se ihme? Tuo on se rauniot. Tuolla käytiin kerran yhdessä kohtaa. Okei, no mitäs asiaa sulla on? Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. No niin, mikäs seuraava? Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. Okei. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Elikkä seuraava triali löytyy sitten Tylypahkasta itsessään, eli rehtorin toimistosta. Selvä. How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. Okei. Ja viime kerralla myös puhuttiin tuolle Papi Svitengille viime session tai viime videon lopussa. Speak to Professor Fig. Travel broadens the mind. Niinpä. Speak to the Professor Fig in his office. I need to speak to Professor Fig about how to get into Headmaster's office. The keepers have something planned for me in there. Okei. No, lähdetään sitten. Missä se Figin toimisto olikaan? Täällä jossain. Tänne on tullut näköjään lisääkin uusia tehtäviä. Voiko tuo sama? How about you know many things to offset something? Okei, lisää sivutehtäviä näköjään. Oliko se Charms? Professor Fix Classroom. Tuohon. Näköjään lisää tehtäviä sitten on tulossa näitä sivutehtäviä tänne. Mitä eteenpäin me lähdetään päätarinassa. Revelio. Okei, siellä on taas tuo. Okei, siellä oli jotain. Se oli varmaan se ihme numero-ovet. Ja siellä on se arkku.
We Odotetaan. should speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. Okei, no. I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Okei. Poppy sai nyt lisää tietoa. Katsotaan nämä questit täältä vielä. Mitäs niistä kertoo? Onko nämä relationship-tehtäviä? Näköjään on. Surprise meeting. Last I talked Poppy, she was worried about the snitches. She said to meet her in the Forbidden Forest to figure out our rescue plan. Basis of a blackmail. Natty sent me another owl saying that she can sneak away without her mother knowing. I'm to meet her outside Hogsmeade. Okei. Mutta me nyt otetaan tämä tehtävä tästä. Ja tähän voidaan sitten, ja tämän jälkeen voidaan lopettaa sitten, eli tehdään tämä päätarina, tämän jälkeen sitten voidaan lopettaa tämä sessio tähän näin, ja ensi kerralla voidaan sitten vetää nuo sivutehtävät taas jälleen kerran. Eli näitä relationship-sivutehtäviä, ei mitään ihan perussivutehtäviä vaan. Ne on sitten endgame-asioita, mutta eteenpäin. Oh, here. Professor Fig. The keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the portkey. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. Very well. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Niin me juodaan tollanen juoma, joo. Eli me muututaan näköjään Professor Blackiksi sitten. Näköjään. No niin, katoppa. Me ollaan Professori Black nyt. How do you feel? Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. No niin. Now to find the headmaster's house elf. Eli nyt me ollaan vähän niinku... No, Simon Beck. Speak to Madame Gogowa about Scrope. I've taken Polyjuice Potion, and now I need to find Madame Gogowana, vai miten nyt tuo laustikaan. She may know more about the headmaster's house elf named Scrope. Me ollaan nyt, kato, Simon Beck, eli itse Professori Black.
Professor, a moment of your time, please. No. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only... you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. I will decide what's best. I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Now, to determine which student gets this rather unenviable task. Se on varmaan sit itse Peter Anderson itse. I wonder almost daily why I accepted this appointment from the ministry. Greetings! I mean, out of my way, children! What could the headmaster want? Gareth Weasley. Gareth! Mr. Weasley! What are you doing here? Don't you have, somewhere to be? Oh, Professor, yes, of course. All sorts of places I'd rather be right now. Do you need something from me? I'm looking for my house elf. Surely you've seen him? Ah, the little one-eared fellow. I saw him heading to the Great Hall moments ago. Muttering on about your, sterling graces, sir. I am watching you, Mr. Weasley. Mr. Redding, who owns Honeydukes, tells me some of his billywig stings recently went missing. Prime potion ingredient. And I know you fancy yourself a skilled potioneer. What? But, sir, I haven't been anywhere near Honeydukes. Bah! That's enough from you. Just know that I have eyes and ears everywhere. On your way, Mr. Weasley. Vähän pelotellaan pikkasen. Ei olisi kannattanut, mutta... Well, there's one for my diary. Nyt vaan sitten... 75 metriä. Onhan täällä joulu. Joulukuusi ja kaikki. No, koska nyt on kesäkuu, niin vietetään jouluakin nyt sitten When täällä. I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizarding world. Professor Black, how are you, sir? No, mä en nyt puhu sulle, sä oot se Amnes. Stand proud, purebloods. The future is yours. Professor, a word? No, sulle mä halusinkin puhua. Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. That wouldn't be unwise. I should think you'd have better things to do with your time. Now, where's my elf? Good day, Professor. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Okei, sinne sit. Elikkä Great Hall. Learn the pass from Scrope. Him as a headmaster. If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. Okei. Elikkä learn password from Scrope. Eli se on Great Hallissa. Pitääkö mun itse nyt muistaa, missä se on? Joo, täällähän se on. Sori, mä en voi puhua nyt teille. Mulla on erittäin tärkeä tehtävä menossa nyt.
En tiedä sitten, että vaikuttaako nuo puhumiset sitten jotenkin. You call that a shine on those boots? Do better! Professor, a word, please. No. Hello, Professor Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might, speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more, leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. He's handling secret ministry matters. And I do not miss him. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. Oh. Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Okay. A wonderful job. Leeway for Professor Fig. I shall never understand that man. Mä kuulin tuon. That ought to give Professor Fig some breathing room. Täällä on joulu. Mutta mä lähden nyt tänne eteen. Siinähän se on. Performance as his house elf. There's no doubt in Scrope's mind. No siinä on Scrope. Scrope! Oh, greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. You dare to question me? How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Pakko käyttää joku itse. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. Of course I remember. It's the Black family reigns. Is Master giving Scrope a test? It's due to the purity of blood. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pur. Toujours pur. Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Toujours pure. Nyt pitää muistaa. The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. Hide as a polyjuice potion wears off. Piiloudutaan sitten tänne ylös. Ihmet oppilat, mä en tiedä mihin mä oikein juoksen täällä. Made it just in time. It's wearing off. Noni. It's wearing off. Noni. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. Noni. No tämähän oli vaikea tehtävä. The polyjuice plot. Ja level uppiahan siitä tuli. No, talenttipisteen mä laitan sitten tietenkin offscreenissä. Ellei mä sitten laita sitä nyt heti suoraan. Access the headmaster's office. Ja tällä kertaa... Can't imagine how inconvenient travel was before.
Ja tällä kertaa lähdetään nyt ihan vain suoraan sinne. Kävellen, niin tutkitaan vähän samalla, niin että videosta tulisi vähän pitempi. Leikkauksia en ota vastaan. Elikkä tuossa on tuo laskuovi. Elikkä nämä ovat tämmöisiä laskutehtäviä. Nuo pitää laskea yhteen, eli 5 + 1 on 6, mutta mikä pitäisi vielä saada, jotta siitä tulisi 11, niin näiden symbolien perusteella pitäisi tietää, mikä se on. Ja mulla on se tuolla merkittynä, mutta mä en tuu sitä nyt tekemään muuta kuin sitten endgamein ajoissa sitten. Joten me lähdetään nyt eteenpäin ja elikkä suoraan Headmaster's Office, eli itse rehtorin toimistoon. Rehtorin toimistoa kohti. Ja me voidaan tehdä niin, että nyt kun me lähdetään itse rehtorin puheille, niin pistetään itse asiassa siihen kuuluvaa vähän niin kuin outfitti ylle. Ei tämä vaan joku muu. Pistetään ihan tuo, mikäs tää on? Prefect School Uniform. Tuo itse sopisi ihan hyvin tähän. Well-appointed school uniform of the prefects of Hogwarts. Ja sitten otetaan kaavuksi sitten tuo itse Traditional School Road. Paitsi voiko tässä ottaa niin, että tämäkin kyllä kelpaisi ihan hyvin, mutta Competitive School Robe. Se on tällainen. Trimmed Decorative School Uniform. Tää itse asiassa, mutta kun tossa ei laitetaan tuo perinteinen. Classical Trimmedkin olisi kyllä kätsy. Disfigured Golden Trimmed. No tää itse asiassa pistetään itse tuo just tää Golden Trimmed. Tällainen ja pistetään sitten ihan Decorative School Form, eli tällainen kultainen. Looks smart but not too formal. Mikä olisi sille niinku formal, kun me lähdetään rehtorille nyt sitten? Caprice West Uniform. No tääkin olisi kyllä hyvä. Mutta. Pistetään itse asiassa tuo Prefect West Uniform ylle ja pistetään ihan tää Traditional, koska me ollaan mukavasti koulun oppilas. Mutta me voidaan myös laittaa tuo itse tämä Jumper School Uniform, eli ollaan sitten niinku niiden Harry Potter elokuvien tyylinen. Joten tehdään niin. Nyt tällä väliaikaisesti. Vai sitten kun mennään muihin tehtäviin, niin voidaan sitten joo ei. Me mennään sitten mä vaihdan sen, mutta annetaan nyt olla, kun tässä ollaan, niin paitsi me voidaan kyllä tehdä nyt niin, että laitetaan sittenkin tämä meidän intro-outfitti ylle, koska se on todella siistin näköinen. Ja koska me ollaan niin sanotusti erityisoppilas, niin eihän sitä, niin eivät ne sitä, ne itse näkevät, että mä olen itse primitiivinen oppilas. Että pidetään ihan tällainen outfitti yllä ihan. Näkevät mutta, että mä olen niin se niin sanottu myöhäisempi oppilas. Ja mitäs nyt sanoo? Now that I have a password to the headmaster's office, I need to go in and speak to Niam's portrait. Jos sain nähdä, minkälainen tästä tulee tästä videosta, että tuleeko tästä nyt joku leikkaus vai annetaanko olla vaan. Mä itse ajattelin pitää tän itse pitkänä videona nytten. Eli Headmaster's Office on jossain täällä suunnassa. Mä muistaakseni kävin täällä. Offscreenissä. Mä mietin, mikä tää ovi on. Revelio.
Okei, siellä kilahteli. Se on varmaan jossain siellä ylhäällä sitten. Elikkä Bonjures Poor. The gargoyle. That's where I need to speak the password. Whisper the password. Toujours pure. Ei tarvi muistaa. Okei. Toujours pure. Okei. Ei tarvinnutkaan itse muistaa sitä sitten. Okei, sitten vaihdetaan tuo näkymättömyysjuttu. Just in case, jos... I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Okei, sitten varovasti. No niin. Tältä näyttää siis rehtorin toimisto. Siis tää on täysin samanlainen, mitä oli Harry Potter ja salaisuuksien kammio-elokuvassa. Täysin samanlainen. Todella siisti. No, siinä on arkkukin. Sorry, professori. Botanical Gold Leaf. Okei. Level 2 lukko. Aloha Mora. Purkataan tänne, mitäs professori Blackilla on salattavaa. Anything to hide, Professor Black? Okei. Level 3 lock. Okei. Täytyy mennä puhumaan siitä sille tyypille, joka noita demikaispatsaita Revelio. Nyt kilahti. Siinä. Laitteluhatusta varmaan joku. The Sorting Hat. This enchanted hat was created by the 4 founders of Hogwarts as means by which students would be placed into one of the schoolhouses. Skilled at legerdemain, the Sorting Hat can see into the wearer's hat, allowing to terminate their thoughts and abilities. Elikkä tuo hattu siis laitteli meidät sitten puuskupuheihin. Oltais voitu itse kyllä valita ihan mikä vaan, mutta se mikä hattu kertoi, niin siinä me sitten ollaan. Ja ilmeisesti mä voisin tehdä myös sit sillä se, että mä tuun pelaamaan tänne uudestaan omalla ajallani läpi eri houseissa. Eli tällä kertaa nyt pelataan puuskupuhilla, niin omalla ajallaan sitten vedetään tuolla It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. What will I find in the book? What can I expect to find in the book? A story. I cannot say more. You may recognize some elements of it, as I was inspired by a tale with which many wizarding children are familiar. Okay. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Joo. Olet siellä ylhäällä. Täällä on muitakin muotokuvia. Onko mitään tuttua? Ei ainakaan mun silmiin tule. Apothecary Recipe. A Cure for Boils. One file. Okei. Okay. Siinä on professori teet, mutta me ei oteta sitä. Pick up. Recipe. Hair tonic, mustache wax, Undimun pomade, comb, pearl-handed, back scratcher, gold-handled, doxycide, paid in very small part, reminder to be built to ministry. Okei. Okay. Jos mä syön yhden omenan, niin eihän Black sitä näe. Revelio. Tässä ei ole mitään. Tää ilmeisesti on joku loihtimisallas. No siinäkin on joku lukko-ovi. Level 3 lukko. Okei. Okay. Okei, mikäs siinä on? Sielläkin joku lappunen jäänyt jostain. Sleeping Portraits. Not all headmasters and headmistress enjoy relieving day-to-day challenges of running a school of witchcraft and wizardry. Some prefer to enjoy a well-earned nap when possible. Senkö takia ne nukkuukin. Et ne ei ne siinä koko aikaa voi niinku olla silleen, että terve, vaan nyt voi nukkuukin jos haluat. Niin onkohan tuo sitten se lappu, niin onkohan tuo lappu sitten toisella puolella ovea. Pitäis vaan saada tuo Alohomara 3 auki.
No, mutta... That must be the pedestal. Ja tossa joku arkku. Sleek Dueling Gloves. Ja siinä on kirja. Mitäs siinä lukee? Mentiin kirjan sisään. Onko se triali sit siellä? Kirjan sisällä. Where am I? Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. Okay. In this place, you may call me Neve. Niin. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. Okei, me ollaan niinku kirjan niinku... You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. Okei. The first you will need is a cloak. Viitta. Okay, make your way through the town without being seen. I'm to find Niamal among the ruins of this strange town where is it? Has she overdeft? Without being seen. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Okei. Okei. Mulle tulee mieleen joku Telltalein näistä peleistä. Okei, no jotakin muistuttaa Witcher-juttuja. Death Shadow. Okei. Kuoleman varjot. Pystytkö mä katsoa collectionissa mikä otus se on? Vihollinen. Death Shadow. Näkyy täällä jossakin piirustuksissa tai näissä kuvissa. No siellä. These agents of death attack mercilessly but will fall quickly to the power of particular one. Okei. Elikkä sneakki tehtävä. Pitää välttää näitä. Mä voi käyttää loitsu ihan. Okei. Varovasti. Noniin. Rauhassa. I should have run when I could. I'd be free by now. Ja tosta alas. Okei. Best move while I can. Neve must be here somewhere. Okei, sieltä tulee. No itse kuolemia. Älä. Mua ei saa vain nähdä, muuten se on game over. Pääseekö täältä kautta? Ei. Jotenkin täältä pitäisi nyt jotenkin päästä. Ei pääse hyppäämään yli, okei. I need to time this just right. I need to time this just right. Okei. Nyt, mene. Mene. Lisää kuolemia. Eli tynnyrin taakse piiloa. I see. A staircase straight ahead. Ja sinne sitten. Mut mä haluan nyt sut siitä edestä pois. Niin. Eli ilmeisesti se professori on täällä sitten. Tuo Fist... Ui saa. Kuolema itse. Eli viikatemies, mut siellä ei punaisia silmiä, mikä on aika erikoista. Itse kuolema on täällä paikalla. Mut siellä ei ole viikatetta, mikä on aika erikoista. Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Tikkaisiin sitten. Mutta
Teet tuli lisää. Nyt olisi ehkä parasta liikkua. Jep. Dark Death Mongrel. Eli onks nää nyt jotain elukoit sitten? Tai susia sitten? Death Mongrel, eli kuoleman susia. Death's Dark Mongrel. These murderous beasts obey only death, leading souls to him at every opportunity. Okei. Okay. Toista tästä päästään sitten. Eikä noita, nyt ne koirat voi haistaa sitten kyllä tänne. This is my chance. I'm coming, Neve. Kun teet kuoleman tyyppejä on niin paljon täällä kyllä, että... Too many. I must cross this road as fast as I can. Okei. Okay. Pitääkö se ajoittaa sitten vai? Fast as I can. Okei. Okay. Älä käänny. Noniin. Mene. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Heti kun sä käännyt poispäin, niin mä menen tuohon seuraavaan esteeseen. Ei. Sitten mä haluun sut siitä pois myös. Mä haluun sut nyt pois. Tää on niinku pelaa sitten Last of Us, ja siinähän on niitä klikkereitä, niin... Mä haluun sut sit pois, ja sitten se yhtäkkiä naksuttelee jonnekin muualle. Noniin, sitten mene. Mene. Kuolema itse on siellä taas. Nothing this way, but more danger. There must be another way to find you. Eli minnes nyt? I need to turn back. There's no getting past them that way. Okay, need to turn back. Tonnekko. Closed tight. No way but forward, I suppose. Okei. Okay. Jostain se Fitzgeraldin muistot, niin... Okei. Okay. Sitten... Älä tuu tänne. Kai sä tuut tänne. Revelio. Ei voi nähdä Now's my chance. Noniin, now's my chance. Noniin, sitten... Mene. Yes. Ja tänne. Okei. Okay. Mä vaan nyt menen. Mä en oo kattonut mitään ohjeita, mä nyt vaan menen. That's the way forward. Noniin. Eihän se nyt niin vaikeet ollut. Vähän oli kuumottavat tilanteet, mutta... Eli viitta on siinä. Mysterious Cloak. Can this be? I think I'm invisible. Näkymättömyysviitta. Okei. Näkymättömyysviitta. Tuttu elokuvista ja niistä kirjoista. Mut nyt teitä on siinä noita paljon. Mä haluan teidät siitä pois. Vai onko tää semmonen, että nyt kun mä oon ite näkymätön, niin mä voin vaan mennä tosta? Onko mä oikeesti näkymätön vai puoliksi näkymätön? Jos noi ei näe kerta mua, niin se voi olla niin. I'm invisible. No, ykkösellä. They can't see me at all. I can get closer to them. No niin, hyvä. No sitten ei tarvii mitään, ei tarvii kuumotella enää. Nyt mä oon ihan kokonaan näkymätön siis. No niin, no sitten tähän helpottuu ihan helpolla. This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? Tuleeko seuraava?
You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. Aha. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Okei, joku sauva. Niin kuin siinä luki siinä jutussa, että vain tietyllä sauvalla saa päihitettyä noin kuolemat. Okei. Vähän erikoisen näköinen. Onks toi niinku... Siinä on 3 tollaista täppää. I've never felt such power. Nyt mä voin käyttää loitsuiteet vastaan. Mutta onks mulla... Joku Bombara, Defindo, Ascendo ja sitten Depulso. Depulso! Bombarda! Okei. Siis tästä tuli ihan vähän niinku joku sarjakuvan tyylinen grafiikka nyt. Eli tämmösiä shell shadingia, vai miskä sitä kutsuttiin Telltalein peleissä. Okei. Eli tuonne. Mä väistelen nyt noit. Okei. Jaa, Death Shadow. Noniin, aiotteko sitä hyökätä? Ah! Defender! Defender! Bombarda! Depulso! Sinne niin alas. Defender! Okei. Vähän outoa tapella näitä vastaan, kun on vaan 2 damage-loitsua ja 2 tollasta control-loitsua, tai mitä nyt nuo on. Plus, että outfit ei ole semmonen, mitä mä luulenkin. Eli ihan cloak. Aha. Potato! Stupefy! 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 Depulso! Stupefy! Noniin. Stupefy! Defendo! Bombarda! Defender! Sitten sinä. Depulso! Siitä noin alas. Ja lisää tulee. Potato! Stupefy! Defender! Depulso! Stupefy! Stupefy! Potato! Stupefy! Defender! Noin. Sitten vielä sut. Descendo! Depulso! Suoraan seinää päin. Sitten tuleeko tätä lisää vai... Teko oli siinä. No, se oli siinä. Okei. Aika erikoista. Äänimaailmakin on vähän nyt... Revelio. Täysin erilainen, mitä aikaisemmin on kuullut. Ja siinä on. Collect. Weekend Potion, mutta meillähän on Potion. Ja ihmet noi ei näy kuin tommosena tummana. Niin on ihan vaikea nähdä tuosta maastosta. Eteenpäin. Okei, täältä voi tulla vähän iso. Varmaan itse asiassa kuolema tulee nyt seuraavaksi näköjään. Kyllä, arvasin. Itse kuolema. Noniin. Katsotaan mitä käy. Ei mennä lähelle sitten. Death Troll. Okei. Mä haluan ton trollin pois pelistä. Noin.
Oi. Nyt tuli jostain. Ottu. Noniin, nyt trolli loppuu tää pelleily. Suorapäin seinää. Räjähdät siihen palasiksi. Okei, mitäs sä nyt seuraavaksi Mitäs seuraavaksi keksit tällä kertaa? Tuleeko sieltä nyt? Okei, 2 peikkoa. No, lopetetaan pelleily heti tähän. Noin. Vankkokompotusta. Oi. Defender. Descender. Täytyy noista trolleista nyt päästä tätä kierroa. Defender. Protego. Stupefy. Noniin, ja. Noniin, natsu. Defender. Tietä, uis. Tuli kyllä. Stupefy. Noin, sä menit siihen. Jo pottu. Depulso. Protego. Stupefy. Noin, siinä meni trolli. Stupefy. Defender. Bombarda. Noin, se meni siihen. Depulso. Ja se meni siihen. Defender. Noin, ja siellä meni 2 siitä. Mitäs kuolema seuraavaksi haluaa? Vai päästäänkö se nyt meille? Näköjään päästi. Olipas aikamoinen tappelu tommosia viikatemiehiä vastaan. Katsotaas mikä on seuraava. Vai oliko tämä traili sitten tässä? Simple stone. This must be for me. A simple stone. Okay. Kolmion muotoinen kivi. Mysterious stone. Okei. Okay. Mitäs se kivi antaa? Complete the trial of stone. Finished. Pass through the mourners ahead. Nothing is what it seems. She's gone. Neve's dead. Me ollaan sen completed. I can't believe she's dead. Okei, olikohan tuo... Dear sweet Neve. Dead. Oliko tuo Fitzgerald sitten tämän kylän sankari Let sitten? us always honor her memory. Okei. We won't be the same without her. Kuolema itse on siinä. Elikkä kuolemako sitten hänet sitten otti. Okei. No tähän käy jo oudommaksi. Tää on yhtä auto kuin Call of Cthulhun juttuja. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. Okei. Ja tuonne sitten. Witness Neon Fitzgerald's memory. Okei.
Eli lähdetään sitten katsomaan mitäs. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Okei. Eli me lähdetään nyt tutkimaan tän itse Fitzgeraldin muistoja. Remember that as you witness my memory. Pitääkö mun muistaa taas nyt jotain? Okay, here goes. Tällä kertaa on vähän erilainen, kun me ollaan tommonen lyijypiirustus oikein, tai mikä tommonen Telltale-grafiikoilla varustettu. Siinäkin jotain Ancient Magicia taas. Noniin. Nyt otettiin oma sauva käyttöön. Ja se on nyt meillä ja sinne vaan, Pohjanmaan kautta. Isadora, what you did for your father was remarkable. Well, wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I've found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. What are you doing? Se vei sen sielu. Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. Ei se mikään sielu ollut, se oli jotain muuta. Okei. Siis muinainen, siis toi Ancient Magic on nyt jotain vähän sellaista, mikä on aika iso kysymysmerkki, mysteeri. Ja taas nyt ollaan ihan toisilla grafiikoilla. Noniin. Return to the Map Chamber. No se oli aika erikoinen traili. Speak with the newly arrived keeper. Kukas se on meidän neljäs on? Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so... young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. No, se oli kyllä aika ahdistavan näköistä, mutta kyllä se oli kyllä fascinating kyllä, mutta kyllä mä haluan oppia mitä tuota aikaa. I was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. Okay. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar.
Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your Polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Sekö tämä oli tässä sitten? A Wield of Deathly Hollow. A Hallowed Hero. Achievementti. Okei. Okay. 14 questia. Näköjään näyttäisi olevan main questia. Eli 14 päätehtävää. Mitäs siinä? Onko toi meidän heijastus? Oh. I shouldn't have reacted so bitterly about your goblin friend. I apologize. I hope we can finish what we started with the triptych. Please meet me at the southern coast. We can search for the final canvas piece. Okei, Sebastian laittoi meille viestiä. Ja Professor Weasleyltäkin tuli joku viesti. Katsotaan Outpost, kun se ei kertonut heti kaikkea. Missä sä oot? Siinä. Onko se toi please meet me at... Mitäs questeitä ne on tullut? Okei. Onks nää niinku side mission? On. I wonder what Dick wants to talk me about. I need to speak with him. Speak with Dick. Phoenix Rising. Okei, mä saadaan näköjään Phoenix-lintua ainakin tuosta nimestä päätellen. Relationship-tehtäviä, joo. Päätehtävää on... Okei. In the shadow of the mountain. Selvä. Ja mitäs se sanokaan? Collections. Miks täällä tehtävät? Challenge shit. Questit. Ja main questei. Ne täällä. 14 päätehtävää. Okei. Vai onko toi silleen, että suorita 14 päätehtävää, niin saat nämä. 1 relationship-tehtävä, niin saadaan sitten tämä outfit. Lucky Leprechaun Assemble. Mutta me lähdetään tuonne Room of Requirementtiin. Tulikos muuten sieltä mitään semmosia erikoisia? Ei tullut. Mulla on vaan legendaarista outfittia nyt yllä. Mutta täältä tuli tää yksi Botanical Gold Leaves. Okei, tämmönen oksilla varustettu. On Bronze Leaf ja sitten on Silver Leaf. Okei, mutta tää on edelleen se siistein, tää Checkboard Blue. Löytyyköhän noita lisää Black and Whiteina sitten. Mutta lähdetään nyt tuonne Room of Requirementtiin, koska siellä ilmeisesti on tulossa 6 tehtävä meille. Sitä me voidaan itse asiassa suorittaakin. Eli Deekillä on meille jotain asiaa, mutta... Joo, päästiin ainakin nyt päätarinassa nyt jotenkin vähän eteenpäin. Mutta ensi kerralla me katsotaan sitten, tehdäänkö me noita relationship-tehtäviä sitten vielä uudestaan. Vielä eteenpäin. Itse asiassa me voitais kyllä tehdä, niin saadaan vähän auki asioita. Ja tehdään niin, että ensi kerralla lähdetään sitten tapaamaan Poppyta tuonne Forbidden Forest, eli kiellettyyn metsään. Eli
seuraava sessio tulee olemaan sitten täynnä tämmöisiä juonellisia sivutehtäviä Room of Requirementiin liittyen ja sitten näihin relationship-tehtäviin liittyen. Joten lähdetään niitä sitten tutkimaan vasta sitten ensi kerralla, joten katsotaan niitä sitten joskus. Mutta se on morjesta, moi!